4, 3, 2, 1, start. Ja näin starttaa päivän viimeinen, eli 7. erä tässä 26. maratonissa. Samalla yksi kilpailee Lahden kentän olohuijaksi Janne Suhonen. Tähän tempaa 24. yllä. Lavalla 2 maraton kisojen pitkäaikainen vahvistus Ellen Beans. Tähän tempaa 16. kilon kuulla. Ja lavalla 3 Mikko Muostarinen Sumiaisen kunto. Hän tempaa 22 kilon kuulla. Yksikin painaa, että tulosta uhan ei näytä välttämättä kaikkia loista ja kokonaisuuden kuitenkin vahvistaa nämä.
ensimmäinen 5 minuuttia onnella vuodesta ja nostettu. Mikko on halunnut kertoa ennalta seuraavaa. Hän on harrastanut reijan satunnaisesti vasta muutamia vuosia ja reilu vuosi sitten reijan johtuu tavoitteeseksi. Hän on siis lajin toisimpia tulokkaita. Hän on kilpaillut vasta muutamat sarjakisat lähinnä puolimaratonin puolella. Puolimaratonissa ja boksissa YK-arvostuksella on silitetty plus 40. SM-kisat ovat ensimmäiset arvostukset klassisessa kuin maraton puolella. Lyhyt harjoittelupisteen vuoksi osallistunut näissä isoissa ainoastaan tempauksessa. Se on hänelle vahvin laite. Valmennuksesta vastaa Mari Kuittanen. Saat koodilla suli 23. Risteily kesähintaan jopa -30%. Suli 23 siis. Te koodi. Ja talliksilja.fi. Vielä on aikaa tehdä kesästä mitä huvittaa. Ysäri. Maailman paras ysärijuttikanava. Ja näin alkaa kuulla
täyteen ensimmäinen 10 minuuttia. Eli aikaa on jäljellä vielä 20. Myös Mikolle kaadessa lasten täyteen, Ennolla 2,5 sarkalla. Ja sitä myös Janne pystyy. Puolessa välissä
tätä erää aletaan olla eri aikaa. On jäljellä 15 minuuttia. Avoimessa sarjassa Jannella ennätys, jota hän tavoittelee, on 499. Näin sen yli pitäisi päästä. Ennalla puolestaan se ylöskin 476 ja Mikolla 376. Tässä siis pohjalukuja, joita kohden pitäisi yrittää mennä, jotta uudet ennätykset syntyy. Ja Endolle 300 voistoa. Tässä lajissa usein on tapana myös kavereiden huudella, että aikaa on, ja niinhän sitä vielä on 10 minuutin verran.
jatketa. Yläpysäytys. Toistoja tasossa 400. Ennon jahtaama lukemahan on siis 476, eli 30 toistoa uusi siitä. Nikolla puolestaan vastaava luku on 376. Siinäkään ei enää pitkä matka olisi, mutta nyt pientä käsimurhetta näyttäisi olevan. Käsi kuitenkin tuomasti kahdessa kiinni, että saadaan lopputulos, ettei mennä loogille.
3 minuuttia tosiaan jäljellä. Se on se aika paljon käydä tältäkin pyhäpäivältä. Kolme, kaksi, yksi, aikaa.